Tervehdys, toverit. Meikäläisellähän nyt on tavoitteena se, että ennen kuin täytän 40 tuossa noin 8 vuoden kuluttua, niin pitäisi olla kaikissa Suomen kunnissa käytynä oluella. Ja nyt lähdetään sitten niitä taas suorittamaan. Ja Suomessahan on 309 kuntaa. Niistä silloin puoliväli on 155, kun se on saatu. Ja mä en vielä tiedä, mikä kunta se tulee olemaan, mutta tällä hetkellä mulla on 136 kuntaa, eli se tulee tällä reissulla. Sataskuntahan mulla oli syysmä viime vuonna. Mutta Jani, tästä nyt päätetään se, että ajanko mä ensin puolet matkasta ja Jani loput vai Jani koko matkan? Hyvin simppeli kysymys. Mikä oli ensimmäinen kunta, missä mä join olutta? Ensimmäinen kunta, missä ei ollut. Niin. Ensimmäinen kunta, missä ei ollut. Ensimmäinen kunta, missä mä join olutta. Se ei varmaan ole se takaa, koska se on liian helppo. Täältä olisi nuoruudessa jossain siellä jossain päin, mutta mä en kuntien nimiä muista. Perkele, hitto miten. Mielivirassa sä saatte täällä päin tottunut mökillä, niin ehkä sä oot siellä juonut ensimmäinen oluesi. Tää taas sulkaa. Ole hyvä vaan. Tässä ei ole ihan Toijala kuule, kato. Nykyisen takan alueella, mutta silloin vielä Toijala. Janilla on ollut ikiaikainen haave jo maanantaista asti, että hän haluaa käydä kaikissa Suomen 5 suurimmassa järvessä uimassa. Ja sinne se nyt menee Päijänteen aaltoihin. Hymyile Jani! Ja kyllä kestääkin tämä. Tässä nyt tulee sellainen pieni pala henkilökohtaista historiaa, joka käytännössä täältä Tikkakosken kirkolta on meikäisen elämä alkanut, koska aikanaan vuonna 90 vanhempani menivät täällä naimisiin ja sitten lähdettiin jatkoille tonne Upseerikerroille, jos vähän ja siitä sitten häyvänä vähän ja sitten 9 vuotta myöhemmin ja siitä sitten ja sitten tässä ollaan 32 vuotta myöhemmin. Tiedätkö Jari, mitä erityisen tässä biisissä on? Aina kun mä kuulen tän, mulla on noa nyt ihan pakko ottaa paita pois. Mulla on jotenkin semmonen mielikuva, että joku juttu Uuraisissa on, mistä se on tunnettu, mutta vittu yleensä päähän. Ehkä mä sen joskus muistan. Jani viimeksi sammunut musikkoa. Apa. Jopa ääneskosken, kun sun paita on ihan piturtuva. Olen selvä ja rento, tuskin edes totta, toive tuo puoli vakaan. Lento enkä mikä rotta. Mikä on Petteri meininki siellä? Mä olen täällä studiossa, mutta sä olet sitten paikan päällä katsomaan. Eipä. Kyllä viittasarjan osa. Erittäin. Kulkelija. Ja ihan niin kuin olisi tuolla patsalla. Ei olla enää Keski-Suomen maakunnassa, ei. Milloin tällä kävi Espanjassa? Vähän erä tuttua rassaamassa. Kallelle sanottiin
Pitääkö Joni paikkansa, mitä mä kuulin huua, että tää biisi on, kun mä kertoo susta? No niin, nyt meni vaakonnakki sillä pärin paskaksi. Vittu. Tän takia vieden mä oon paska, kun rikkoo mun kenkiä. Ai vittu, siitä on aika paljon aikaa, kun me oltiin nuori. Ei vittu. Silleen jännästi, että heti kun me tultiin tänne niin kuin nälkävään alueelle ja etenkin tänne Paltamon puolelle, niin me tuli heti nälkä. Mut juodaan nyt toi olut ja pissatoidaan ensin ja katsotaan sitten jotain syöminkkejä. Sekä uloppaamme. Viime yönä. En unta, että arvassa tuli tonni. Nyt katsotaan, oliko se ennen uni. Tyhjä. Arvovoitto nähty, arvovoitto saatu. Vittu. Ja nyt tähän väliin kuva-arvoitus. Missä kunnassa vietämme tämän yön? Tykkääkseni meidän pikku bungalovista. Onneks mulla korvat ollut? Mä itse tykkään tästä kuivasta mäntymettä. Jotenkin tää... Mä se vaan puhuttelee mun hämärät sieluani. Täällä näin Kainuun korvessa mäntymettässä järven rannalla. Mikäs tässä ollessa? Vaikka mökistä puuttuukin, korjaan bungaloista puuttuukin mukavuuksia, mutta kyllä me pärjätään tässä helposti. Saunaa pistetään tulille ja täytyy sanoa, että kuinka vaikka kukaan muu ei sitä väitäkään, niin kuinka iloinen mä oon siitä, että tuossa menevä seututie on numero 8 on mun onnen numero. Ja tänään me aikaisemmin päästiin ajaan valtatietä 27. Ja 27 on mun onnen luku. Jani ei ymmärrä tämmösen, kun Jani osaa laskea just vaan 6. Mut numerot on tärkeitä. Tänään me saadaan puusaunassa. Ja vittu, et kuvaa mun persettä, viekää, kun se juutoin pitää sitä liian seksikkäänä.